Bahr on kuitenkin pystynyt ohittamaan Luka Padoerin, joka tulee varikolle. Luka Padoer tulee varikolle ja putoaa pykälä pykälältä. Villeneuve on nyt viidentenä. Nouseeko sieltä? Mark Gené on kuudentena. On tämä hurjaa, kun nämä Minardin kuljettajat porskuttelee kuuden parhaamme joukossa, mutta sinne jää Padoer. Ei hän ole tuolla varikolla, vaan hän keskeyttää. Ruutu kertoo, että Padoer on, hän itse asiassa on varikon suoralla. Ja mikä ihmeellisintä, hänellä on ilmiselvästi suonen veto jalassaan. Näen sen tästä selostuskopista. Mies vain parkkeeraa tuohon varikolle viemän tien reunaan ja menee painamaan jalkaa tuota kaidetta vasten. Eli tämmöinen fyysinen väsymys aikaan sai sen, että Luka Padoer joutui jättämään kilpailun kesken. Hyvä seitsemäs, Häkkinen kahdeksas. Ai ai. Toivoa on, ei heitetä vielä. Toivoa on Padoerilla, mieletön paikka. Hän oli kilpailussa neljäntenä. Ja nyt itkee. Nyt itkee italialainen. Järkyttävä tilanne. Todennäköisesti hänellä on niin paljon kipuja jalassaan tai jossakin, koska siitä niin tuo, tai surua. Siitä tuo hirvistävä ilme. Entäs täällä? Siellä taitaa olla Padoerilla. Onko hänellä moottorimurheita? Onko tuo Padoerin auto nimenomaan vai sitten jonkun muun? Kilpailu ei ole vielä päättynyt. Kilpailu ei ole vielä päättynyt. Kovasti on surullinen ilme. En tiedä, onko kipuja jossakin, mutta sielussa on ainakin. Neljänneltä paikalta elämänsä kilpailu Minardi tallille. Ja hän joutuu keskeyttämään.